Terve! Ketku tässä. Tänään nyt mä ajattelin tehdä tämmösen pienen tutorial-videon, sillä no, mullahan ei ole nyt ilmestynyt arvosteluja vielä ollenkaan. Mä nyt päätin tämän kerran tehdä nyt videon, sillä ei ole ilmestynyt hetkinen. Tästä on aika pitkä aika, kun mä laitoin sen esittelyvideo, mikä esitteli tätä repertuaaria. No, tänään mä aion kuitenkin näyttää teille, että miten pelataan mun tilanteessa pistalla MS-DOSin pelejä. Ja tänään mä näytän myös semmoisen, että miten asennetaan semmonen, tai ylipäätään niin pystyy pelaamaan semmoista ihan oikeeta DOSin peliä. Mä itse asiassa voisinkin hetkinen, vittu, ei se ole tässä. No jumalauta, odottakas. No, tässä. Tämmönen MS-DOSin peli. Tämmösen kuin Acclaim Entertainment ja Warner Brothesin yhteistyössä kehitetty Batman Forever The Arcade Game, niin tämmönen me tullaan asentamaan. No, en mä tiedä varsinaisesti asentamista, mutta ainakin asetetaan kaikki asetukset, jotta me voidaan pelata sitä. Katsotaan tarkemmin vähän. Siinä siis se on. Batman Forever The Arcade Game. Katsotaan vähän tätä takakantta. Tää on tämmöistä vähän lähikuvaa, että on pelistä kyse. Joo, siinä on kierrätysmerkkejä. Tossa on vähän kuvia tästä pelistä. No, varsinaisesti nyt. Tossa on vähän tämmönen. Vois vähän tuoda lähemmästä tää. Näin. Tommosia. Elikkä tää siis lisenssipeli. Alun perin lisenssipelinä oli Ever, mutta sitten tää Acclaim Entertainment teki tämmösen mun mielestä tää on aika varsinaisesti tämmönen lisenssipeli. Batman Forever The Arcade Game siis liittyy tähän alkuperäiseen elokuvaan, missä johtaa Gotham City läpi aina tonne Riddlerin torniin asti. Tai no, mikä ikinä torni olikaan siinä elokuvassa. Katsotaan vähän tänne. Mitä vittua tuokin tuossa tekee. Joo, eli tuolla on siis sisällä ihan tuossa pienellä printattuna oikein DOS. Lähdetään katsomaan, että miten asennetaan DOSi. Sitten miten pelataan muita pelejä kuin tätä. Ja sitten koitetaan saada tää pelittämään. Noniin. Tosta. Selvennänpäs vielä tätä tutoriaalin tarkoitusta. Tämän tutoriaalin tarkoituksena on siis näyttää teille katsojille, että miten me saamme DOSBoxin toimimaan, eli ohjelman, millä pystyy pyörittämään Microsoft DOSin entisiä ohjelmia, sekä näytän, miten pystyy asentamaan peliin. Lähdetäänpä siitä liikkeelle, että mennään Googleen, kirjoitetaan hakukenttään DOSBox, mennään sivustolle, menet Download-osioon ja siitä klikkaat sitä versiota, mikä tietokone sinun käytätkö, mitä käyttöjärjestelmää. Siellä löytyy Windowsille, Linuxille ja Macille omat versiot. Viimeisin versio on 0.74, joten suosittelen hartaasti lataamaan sen, sillä muut vanhat versiot eivät oikein kovin hyvin pelitä. Voilà! Nyt on DOSBox asennettu. Ja eiköhän aloittaa käynnistämällä se. Tässä samalla voidaan totta kai näyttää esimerkki yhdestä pelistä, että se toimii. Mutta sitä
Nyt tulee vaihe, johon tarvitsette toisen ohjelman, mikä on nimeltään iso diski, jolla me kompressoidaan asemassa olevasta levykkeestä iso tiedosto DOS Games-kansioon, mikä tuossa työpöydällä on. Sen jälkeen menemme tänne kansioon, raahaamme tuon Batman.exin MS-DOS-sovelluksen tuohon DOSBoxin päälle, mikä on huomattavasti simppelimpi tapa käynnistää se kuin se, että rupeat kirjoittamaan komentoriveille jotain käskyjä. Jahas, saamme huomata, että peli ei näköjään toimi, että se huomauttaa tämmöstä, että asettaa CD sisään. No, tämä on se ongelma, mikä minullakin huomattavasti vituutti ihan saakelin paljon, josta minäkin selvisin sitten 2 viikon työn jälkeen. Elikkäs, nyt kun olet yrittänyt käynnistää Batmanin sovelluksen, niin nyt päästään siihen vaiheeseen, että komentoriville pitää kirjoittaa jotain. Kyllä, jos et jaksa, sinun kannattaa luovuttaa, sillä jos olet tämmöinen. Mulle kaikki hetkinet on kuuntelusikka sussa syntynyt. Mount C D kautta väli viiva T väli CD-ROM väli use CD ja väli ja laitetaan arvoksi 0. Ja sitten painat enteriä. Sitten on asetettu tuo Batman Forever The Arcade Gaming kansioksi tuo tiedosto ja nyt kirjoitat vaan suoraan Batman, niin peli käynnistyy. Voilà! Se oli siinä. Tässä on vähän gameplaytä tästä tietystä pelistä. Who is Batman? Ugh.